vanhassa testamentissa Mooseksen tarina on tosi tärkeä. Ja jos minulta pitäisi sanoa jotain Mooseksesta, on se, että Mooseksen tarinassa on jotain tosi egyptiläistä. Eikä siis vaan sillä, että se sijoittuu Egyptiin. Ja totta kai siinä varmasti on ihan järkeviä yhteyksiä löydettävissä, koska esimerkiksi kun puhutaan raamatussa siitä Israelin kansan olosta, Egyptissä, niin siellä mainitaan tämä tiilen valmistus. Ja siinä mainitaan tiilistä ja oljista ja muista semmoisia asioita, että asiantuntijat, jotka on tutkineet tiilen valmistamisen historia, tietävät, että se on just se tapa, miten egyptiläiset on valmistanut tiiliä. Ja se tapa taas eroaa aika paljon esimerkiksi siitä, miten muinaiset suomalaiset on valmistanut Suomessa tiiliä, mikä on minun mielestäni tosi Kiinnostavaa jotenkin tosi omituisesti. Eli selkeästi voidaan sanoa, että se tarina todennäköisesti liittyy myös jollain tavalla Egyptiin, jollain hyvin relevantilla tavalla, mikä tietysti ei ollenkaan ihmetytä, koska Egypti oli iso valtakunta just siellä alueella, mihin me liitetään tämä tämmöinen juutalainen uskonto. Ja lisäksi täytyy muistaa, että monet alueet, jotka ovat nykyisiä juutalaisen systeemin alla, niin on olleet myöskin siis Egyptin vallan alla jossain vaiheessa. Eli se maantieteellinen muutoskaan ei välttämättä ole niin suuri kuin kulttuurinen muutos. Mutta se, mihin mä tässä tartun, on se, että jos me puhutaan Mooseksesta, niin Mooseksessahan on tämä Kaislavenet-tarina. Se ei yleisesti ottaen mun nähdäkseni ole hirveän kiinnostava tarina monista ihmisistä. Eli Mooseksessa puhutaan palavista pensaista ja kymmenistä käskyistä ja muista tämmöisistä enemmän. Ja toki tämä Mooseksen kaislavene on hyvin tunnettu osa tätä Mooses-tarinaa, mutta sitä ei pidetä mitenkään erityisen keskeisenä. Mä taas näen, että tässä kaislavene tarnossa on jotain tosi, tosi, tosi egyptiläistä. Mikä ei siis tarkoita, että se on totta, vaan että se on tosi egyptiläinen tarina. Ja siinähän se mooses laitetaan siihen kaislaveneeseen ja sitten se pistetään sinne jokeen lillimään. Ja sitten se on siellä kaislikossa, mistä hänet löydetään. Ja tämä on mun mielestä tosi erikoinen, koska tässä tarinassahan tosiaan on se uhka, joka kohdistuu näihin lapsiin. Ja sitten se lapsi laitetaan kaislaveneeseen. Ja sitten siinä on vähän semmonen, että, eikö sulla ole parempiakin tapoja tavallaan tehdä adoptioja. Jos sä haluat pelastaa lapsen, niin miksi sä pistät sen lapsen semmoiseen asetelmaan, missä se saattaa niinku hukkua, että sillä voi käydä jotain tosi huonosti. Et sä, miksi sä piilotat se just tollasella tavalla. Ja mä näkisin, että tämä voi olla liitoksissa siihen, että egyptiläisillähän oli siis semmoinen tuon paikka kuin Field of Reeds. Eli jos me ruvetaan puhumaan Mooses-tarinasta egyptiläisiin vertauskuvin, niin Mooses tavallaan kävi kuoleman valtakunnassa vauvana jossain määrin symbolisesti. Ja se on Hyvin tämmöinen egyptiläinen symbolitarina. Ja tämä tietysti on sellainen, että jos tätä yhteyttä ei tajua, niin se tarina ei ole kauhean kiinnostava sen jälkeen, koska se on vaan se, että se lapsi adoptoidaan ja se on siinä. Eli se, mitä tarina ei pidä sisällään, mitään muuta kauhean oleellista. Mutta tällaisen egyptiläisen symbolismin kautta, niin tähän rupeaa menee tosi kiinnostavasti, koska siis Egyptissähän oli esimerkiksi tämä Osiris, joka joutui seetin pilkkomaksi ja sitten sen osasia kalasteltiin ja sitten se saatiin muuten kokoon paitsi sen peeniksen kohdan, koska joku kala oli ottanut sen poskeen ja sitten sille rakennettiin kullasta peenissä ja sitten sitä siitettiin hoorus. Eli mä näen, että tämä siinäkin tosi tärkeä jumaluus tavallaan käy kuoleman valtakunnassa olematta itse kuolema. Ja tämä tarina kokonaisuus on semmoinen, että mulle ainakin tulee tämmöinen, tietty allegorinen yhteys aika voimakkaasti mieleen. Toki siis en mene niin pitkälle kuin jotkut on nähnyt, eli jotkuthan on nähneet ihan suoraan, että nämä Mooseksen tarinat on vain jatkumoita jostain egyptiläisistä uskomuksista ja Näitä samoja näkemyksiä on nähty itse asiassa myös Jeesuksesta. Mä en mene ihan niin pitkälle, että nämä olisi pelkkää kulttuurista lainaa, mutta mä selkeästi näen lähinnä sen, että nämä tarinat on tosi egyptiläisiä, siis muotoilultaan, symboliikaltaan ja kaikelta muultaankin.